aina tässä talven tullessa niin me huomaan, että meillä tämä sisäilma kuivuu tosi paljon. Ja sitten sen takia niin erityisesti aamuisin tuntuu siltä, että kurkku on ihan täynnä jotain santapaperia ja sitten nenä on tukossa ja saattaa ihan kirveellä tänne, kun tuntuu kurkku niin kuivalta. Nyt me ostin Lidlistä tämmöisen diffuuserin eli ilman kostuttimen, jonka tarkoitus olisi sitten kostuttaa tätä huoneilmaa täällä. Tämä toimii siis silleen, että otetaan tästä eka nämä kannet pois, kaadetaan vesi, niin sitten laitetaan muutama tippa tuosta noin. Laitetaan nämä kannet takaisin kiinni tai tuohon päälle. Tämä on tosi helppo käyttää, eli tuosta se menee päälle ja sitten tuossa on ajastin toiminto ja nyt me on laittanut, että se olisi 6 tuntia päällä. Me on itse kokeillut tätä nyt viikon ajan ja huomaan kyllä ihan selkeän eron siinä, että aamuisin ei enää yskitä eikä kurkku tunnu kuivalta eikä nenääkään ole tukossa. Eli kyllä jos se kärvistelet kans kuivan huoneilman kanssa, niin suosittelen kyllä ehdottomasti hankkiin tämmöisen.